On nimittäin niin, että silloin kun Asku muutti mun luokse Sikalanmäen kämppää, se toi tullessaan pienen niin kuin LP-levy ja Pelle Miljoona eri bändiversiot ja Tumppi Varonen Problemsilla ja Ilman. Tästä lähtökohtaista piti lähteä kehittämään onnittelulaulua, ja Anskuhan oli nuorena semmoinen kiltti punkkari ja tykkäsi kantaa ottavasta musiikista ja sen radikaalempiin tempauksiin kuului olla mukana Tikkurilan Vernissä valtauksessa. Tämä meni nyt vähän korkealta ja kokeillaan silti onnistuksen. Ja hauska nähdä, miten tämmöinen yhden treenin taktiikalla oleva versio toimii. Tämä on vähän niin kuin urheilussa, että parhaani yritän ja katso, mihin se riittää. Ja tässä voi tietysti käydä niin, että joku tulee takakarteissa kantaa ja menee vielä maalisuoralla ohi. Hei, te osaatte tämän, te voitte laulaa mukana. Ansku, oikein hyvää syntymäpäivää. Tämä on omistettu sulle. Paljon onnea, Ansku! Paljon onnea!